Tervehys kanavan seuraajat ja tosiaan tässä Karjalan piirakoita on leipomassa. Mä tein tuosta, joudun tekemään vähän lisää taikinaa, kun se kappalemäärälle se ei riittänyt se, mitä mä tein sen, niin siitä oli helppo tehdä lisää. Ja mä näytän nyt millain noita tehdään noita kakkaroita niin sanotusti. Eli pikkasen jauhua tuohon pintaan. Ei enää niin kuin eräät poliitikot. Sitten lasi. Ja tällä pyöräytetään siitä tämmönen niin kuin aihio. Toi on puolisen sentin paksu. Täällä mulla on näitä jonkin verran täällä. Semmoinen 50 kappaletta mun olisi pitäisi tehdä tänään piirakkaa. Mitä? Täältä jauhojen keskeltä. Täällä näin. Jauhoja. Ei mitään. Hyvää loppupäivää ja alkanutta viikkoa. Tietää, jos tehdään mustikkapiirakkaa. Täältä seuraava video. Morjes.